Morjens täällä Riihimäeltä ollaan Ulla Pakarin leipomolla. Nauttis lounasta. Riihimäki on mulle itselle tärkeä paikka siitä, että mun henkinen valmentaja Pasi Koivunen asuu täällä. Pasi on semmonen henkinen valmentaja, että hän on toiminut esimerkiksi Ampumahiihtoliitossa ja toiminut sellaisten henkilöiden kuin Mari Eder ja Kaisa Mäkeräinen kanssa. Pasi hyppäsi mun kans minun kelkkaani vähän ennen Rion olympialaisia, Rion olympiakarsinnoissa 2015, sen jälkeen kun mä jäin MM-meissä ilman tulosta. Ja on siitä asti ollut mun apuna. Pasissa on persoonallisesti semmonen, että hän on tosiaan aloittanut ja ollut vuonna 80 ja 84 niin painonnosto maajoukkueessa mukana näissä olympiahankinnoissa. Eli hänellä on ikää ja kokemusta ja taustalta löytyy muun muassa hänellä on papin paperit. Ja nykyään, tai papin hommista hän sai potkut ja nykyään hän sitten toimii henkisenä valmentajana. Tää papin hommat ja muut on pitkä tarina, kun sitä itse kertoo niistä. Ylipäätänsä henkinen valmennus on mulle sellainen henkireikä, että mä huomaan itse, että mä nostan paljon paremmin, kun mulla on hyvä fiilis. Mä en koskaan ollut kauhean mikään kiukkuapinareenaaja, vaan se, että mun pitäisi saada se positiivisuuden kautta niin se tekemisen tuntu. Nyt viime aikoina niin on tullut vierailtua täällä paljon useammin, että huomaan, että toi paine, mikä tulee kisoista, niin on aika niin kun on ollut haasteellisempaa. Ja siis se, että tulee esimerkiksi katseltu muiden nostoja ja mietittyä muiden tekemistä sen oman tekemisen sijaan, niin Pasi antaa sitten keinoja siihen, että miten mä pystyisin fokusoimaan siihen itseäni, koska se on kuitenkin se ainoa asia, mihin mä pystyn vaikuttaa. Mutta me lähdetään nyt käymään katsoa Pasia. Me tavataan Pasi AA-kerholla, että Pasi on pitkään tehnyt AA-kerhossa hommia. Me mennään sinne tiloihin nyt näin korona-aikana. Nyt kun mutkin on rokotettu, niin on turvallisin mielin, niin kiva lähteä häntä tervehtimään. Mut me lähdetään sinne ja katsotaan, että millainen setti ja sessio meillä tänään on. Ja sitten puidaan vähän jälkikäteen läpi sitä, että mitä kaikkea tänään tuli opittua. Pappia join itteni pihallossa. Mä olin merimiespappi Kotkassa. Joo, ja sit, niin, sit sä menit lukemaan sitä psykologiaa ja aloittaa. Niin, mutta sitten vasta raitistuttua. Niin. Mä sain papihommasta potkut 6-4 vuoden lopulla ja 6-9 mä vasta raitistuin. Toi on itse asiassa ihan hauska, kun miettii esimerkiksi, mitä sä puhut siitä, tosta koko hommasta, että sä oot raitistunut, eli sä oot ollut pappina ja saanut potkut ja ollut tuolla, niin mun mielestä meillä on niinku, tai ylipäätänsäkin se suomalaisittain ongelmallinen asia tällä hetkellä, kun puhutaan nyt raitistumisesta ja urheilusta ja urheilusta onnistumisesta ja epäonnistumisesta, niin yksi iso ongelma on siinä se, että me itse ei anneta itsellemme, mutta me ei anneta myöskään muille niin sanotusti toisiin mahdollisuuksiin. Eli että se meidän niin kuin ajatusmaailma on aika tiukka itseämme kohtaan ja muita kohtaan. Että jos me tullaan niin kuin esimerkiksi nyt, vaikka puhutaan niin kuin rikoksista ja muista vastaavista, me lähtökohtaisesti ei oleteta sitä, että kukaan ihminen voi koskaan muuttaa tekojaan. Ja siis se, että kun me ei anneta niin ihmisille toista mahdollisuutta, niin eihän ihmisillä ole mitään järkeä koskaan aloittaa alusta ja parantaa sitä tilannetta, jos sille uudelle yritykselle ja mahdollisuudelle ei anneta tilaa, niin miksi kukaan sitä koskaan tekisikään. Ja sen takia musta niin sanoin, että hienoa, niin sanoin, että koska sä oot saanut itse uuden mahdollisuuden elämässä, niin sä jaat niitä muita mahdollisuuksia tosi paljon myös muille. Mä raitistuin 11. päivä heinäkuuta vuonna 1969. Et mulle tulee nyt 52 vuotta raittiutta, mutta sitten tuli juuri se hulluus, että pitää tehdä kaikkia, mikä ennen jäi tekemättä. Ja urheiluhan oli yksi. Mä olin niissä Suomen ensimmäisissä urheilukouluissa, kun niissähän oli huippu-urheilija ja sitten joku johtaja. Ja sitten painonnostoahan mä tulin. Mä oikeastaan Kainajärven Jaskan tunsin jo aikaisemmin, mutta painonnostoon sitten tulin vuonna 80 ja oli Jaskan kanssa sen olympiajoukkueen kuin olympiakomitea, jonka kanssa mä kinasin kerran sun tilaisuudessa kustansi sen 4 vuoden treenin.
Mikä se oli 8? Eikö ollut, mä itse asiassa puheltiinkin tuosta, eikö se ollut 80? Moskovasta kun tulivat, niin kaikki oli mennyt läskin Suomen voimailuun. Hävittiin ruotsalaisillekin, jotka oli ennen kuin vastaan tulijoita. Myös Ruotsi-Suomen painonnostomaaottelut päättyi yleensä 6-2 ja tai 7-1. Ja mutta sitten tosiaan Moskovan kisoista heti kun tultiin, niin Jasper rupesi touhuaan sitä seuraavaan Los Angelesin kisoihin joukkuetta. Ja se värväsi mun siihen puoliväkisi. Minähän saatiin pari mitalia sitten siellä. Kahdellinen ennätys. Ja sinne se nousee. 112,5 kiloa merkitään kahdellinille näin. Me puhuttiin siitä fiiliksestä siihen kisaan. Tunnetko semmoisen fiilingin, mikä se sanotaan nyt vaikka, että pitää olla, tai mikä se tulee olemaan, kun järjestetään se? No joo, itse asiassa mä mietin vielä eilenkin, me Paulika oli, mä mietin eilenkin sitä pitkään, että sinänsä, että tosiaan, niin kuin sanoin, että tosi ahdistavaa, että se saksalainen on niin hyvässä kunnossa, ja voi, että mä en pysty semmoista tulosta tekemään. Sitten menin tajusin vaan tuossa eilen, että ei mun tarvitse tehdä semmoista tulosta, mitä se saksalainen tekee, vaan mun pitää tehdä semmoinen mun hyvä tulos siellä kisoissa. Siis, jos mä teen siellä esimerkiksi nyt vaikka 96-119, eli 214 mikä Suomen ennätys, mikä on kautta aika mun paras tulos, niin en mä voi kauheasti voi olla itselläni vihainen. Toki mä tiedän, että kun sanoin, että toki mä tiedän, että mun resurssit on parempaan, että mä pystyn sitten 220 asti tekemään. Ja se on se, mikä riittää, että kunhan mä siihen mun omaan tuloskuntoon nähden niin onnistun. Että en mä voi stressata siitä, että jos se saksalainen tekee 225, että voi kun mä en pysty semmoista rautaa tekemään, koska siihen mä en pysty vaikuttaa, kun mä pystyn vaan vaikuttaa siihen, että mä pääsin itse mahdollisimman lähellä sen omaa maksimipotentiaaliin. Eli niin kuin sanoinkin, että sit siellä on niin kuin... Mitä enemmän me saadaan niin kuin piilotajunnan ohjaukseen tämä odotus, siitä tuloksesta sitä parempi. Mm. Eli mitä vähemmän sä tietoisesti tässä matkalla ajattelet sitä tulosta, sitä parempi. Mutta me tehdään harjoitus. Käännä sitä tänne päin. Mä teen sen. Mä kustannus meidän teet. Oikein kätinen sä avut. Ja oikein käsi on täällä. Laitas kätes tohon noin. Ja katso heti sitä kättä. Pidä katseen suunnattuna siihen. Niin, että hetkeen et katso muualle. Katsot vain tuohon käteen. Ja näin tehdessäsi käteen alkaa tulla niin kuin huomaat liikkumisen tarvetta. Tässä on mielenkiintoinen juttu. Me tehtiin tämä, olisikohan sitä kuukausi sitten tai jotain semmoista, niin tässä oli näitä, oli tempauksen ja pyönnön. Täällä oli semmoinen oikea tulos 95/120, mutta sä pidit niitä silloin melko mahdottomana. Vaikka sä ehkä ihan suoraan sitä sanonut, mutta sä pidit aika mahdottomana. No nyt 95 on sulle paperia. Niin. Eiks niin? Ja täällä 90 oli semmoinen, joka menee sitten, käy tekemässä. Niin. Ja täällä 115 työnnössä. Ja nyt sä teit 118 siellä. 93 ja 94. 94 niin teit juuri niin. EMS. Niin että siis asiat on mennyt siellä sun mielessä parempaan suuntaan, ehkä sillä on vähän huomaamattakin. Että tämmöinen oli tosi hieno saada sun tavoittavasi. Täytyy katsoa, että voi olla, että joudutaan ehkä soittamaan. Mä olen ihan varma siitä, että me tässä matkalla soitetaan. Niin, Ja sanonkin nyt, että koska tahansa voit soittaa. Jos on tilanteessa, jossa en voi vastata, niin en vastaa. Joo. Sitten soitan sinulle takaisin hetken päästä. Silloin saat harjoituksessa ja sanot, että mä millään ei.
henkinen valmennus. Sanoisin näin, että Suomessa niin henkiseen valmennukseen on ruvettu panostaa nyt aika paljon. Ja mun manageri aina sanoi, että jos aikanaan 90-luvulla olisi keihäsmiehiä sanonut, että pitää käydä päälääkärillä parantaakseen keihäs, että tulosta, niin se ei ole oikein toiminut niin. Eli sitä piti ujuttaa sitä psyykkistä puolta sinne. Psyykkistä puolta siinä siis, että kuka mä oon ja vahvistaa sitä oman tekemisen arvoa. Me heitellään Suomessa sitä, että me ollaan enemmän menestyskansa kuin urheilukansa. Ja tietyllä tavalla siinä on semmoinen omanlainen kaikunsa. Eli me perätään ehkä enemmän sitä epäonnistumista. Ja se epäonnistuminen nähdään hirveän negatiivisena. Ja mitä mä oon itse koettanut tässä toitottaa itselleni, aina se, että kun tämä elämä koostuu niistä kokemuksista, eli meillä on olemassa hyviä ja huonoja kokemuksia, niin oikeastaan me itse vaan määritellään se, että millaisia ne kokemukset on ollut. Ne kokemukset auttaa meitä siinä sen elämän elämisessä, jolloin siitä elämästä tulee niin sanotusti näkemisen arvoista. Ja eihän silloin ole hirveästi merkitystä se, että menikö asia vikaa vai ei, vaan lähinnä siitä, että mitä me saatiin siitä itsellemme, mitä me opittiin siitä tälle yleisesti ottaen. Urheilussa vähän sama juttu, että me tehdään duunia, me käydään reenaamassa, me hoidetaan asiat ja sitten me toivotaan, että se kantaa se juttu. Ja se kantaa, kun me itsellemme luotetaan siihen. Ja vaikka se ei kantaiskaan, niin siitä ei lähde pois sitä hehkua, mitä me ollaan opittu siinä matkalla. Mutta mitä se henkinen valmennus sitten oikeasti on, niin kun näitte, että mä käyn aika paljon läpi kaikkia tämmöisiä mielikuvaharjoittelut ja mä opin käyttämään sitä mieltä siitä, että nyt mä jännitän. Mä saan ne samat tuntemukset siinä, kun mä suljen silmät ja rupean käymään sitä kisaa läpi ja käyn ne alkulämmät ja muut vastaavat. Mä saan ne samat tuntemukset ja ahistukset ja jännitykset ja sitten mä pystyn itse laukaseen se alas. Eli nyt päättämään se, että nyt mä lopetan tämän, nyt me palattiin tähän ruotuun ja aika usein mä käyn se koko kisan läpi tai ainakin tempaukseen sitten työnnön erikseen niin, että mä itse sain kontrolloida se, että nyt mä en enää jännitä ja nyt me mennään ja nyt mennään lavalle, niin sitä samaa mä teen sitten siellä kisoissa, eli mä tiedän, että nyt tää etenee enää ja nyt mua vähän jännittää, mutta mä lämmittelen siitä huolimatta ja teen niitä juttuja hyvin ja koska jos mä kieltäydyn ajattelee sitä kisoja tai annan sen roihahtaa sille kontrolloimatta, niin se on tosi kuluttavaa ja se, että mä kirjoitin mun blogissa, käykää katsoa mun blogi, niin tästä nimenomaan siitä paineesta, mikä on. Niin kirjoitin just nimenomaan siitä, että se tankki menee tyhjäksi, jos sä joka ilta mietit ja stressaat ja murehdit. Mut sä voit käydä siellä. Eli siis mäkin pyrin siihen, mä käyn kisoissa, mä mietin, että okei, tää menee nyt näin, ja sit se on seuraava. Mieltä pitää harjoittaa ihan samalla tavalla, mitä me harjoitetaan kehoakin. Eli on ihan luonnollista, että ensi alkuun, kun rupeatte tekemään mielikuvaharjoitteluita, niin sieltä voi tulla niitä epäonnistuneita nostoja. Se on osittain siis sitä, että ette osaa kuvitella sitä hyvää fiilistä ja se, että on vielä päässyt teidän pää, ei ole vielä päässyt siihen alitajuntaisesti siihen nostamisen tempoon mukaan esimerkiksi. Ja se on aika usein, kun aloitellaan tota mielikuvaharjoittelua, niin siellä tulee myös epäonnistuneet nostoja. Ja sekin kannattaa hyväksyä ja opetella niistä sitten pois. Mut se, että mä teen sitä sen takia, että musta tulisi parempi nostaja ja mä kestäisin painetta, niin sen lisäksi niin mä teen sitä myös siis sen takia, että mä saan omaa rauhaa. Ja Pasin sanoen, niin niitä laatikoita välillä auki ja kiinni. Eli siis sitä, että kun oon aika produktiivinen ihminen, niin haluaisin niin kuin opetella sitä, että miten mä rauhoitun siihen päivään ja mä oppisin myös arvostamaan sitä vapaata ja lepoa. Eli siinä, missä mun on tosi vaikea rauhoittua sohvalle, niin mä oon työstänyt sitä, että mä oppisin antamaan mun päälle käskyn siitä, että aina ei tarvi olla suorittaja. Henkisiä valmentajia, urheilupsykologia, miksi te itse haluatte niitä nimetäkin, niin löytyy kyllä joka kaupungista. Esimerkiksi Olympiakomitealla on oma listaus, mistä voitte käydä katsoa, että olisiko siellä jotain sellaista tyyppiä, kenen kanssa te haluatte tehdä yhteistyötä. Urheiluvalmennus ja psykologia, ne ei sinänsä hirveästi normaali terapeutista eroa. Eli siis se, että mä koen itse, että se on myös sitä mun terapiakäyntiä, että se ei ole pelkästään sitä niinku urheilukeskeistä. Mutta on helpompi aika usein puhua ihmiselle, joka ymmärtää urheilusta enemmänkin. Mutta se henkisestä valmennuksesta, ja se on sellainen asia, että mä voisin kaivaa sitä pitkällekin tämän mun olympiarupeaman lisäksi, niin käykää lukea vaikka tuosta, niin mun nauti elämä raakana teksti, mikä oli aikanaan mulle itselle uraa uurtavaa siinä, että mä tajusin monta juttua sitä tekstiä kirjoittaessa. Mutta mä lähden nyt tekemään vähän PK-ta, että saada rasvaa polteltua kohti Kolumbiaa, niin käykää te lukea noi blogit ja muistakaa tilaa mun kanava, pistäkää se tilaukseen tuosta, tai mistä se linkki sitten siihen tuleekaan. Ja sen lisäksi, niin jos te haluatte nähdä niitä
mun videoita, muita videoita tiiviimpää tempoa, niin käykää katsoa Instagramista ja Instagramista näette sitten reaaliajassa esimerkiksi mun kisakuulumisiin. Mut tosiaan, kiittikö jaksoitte katsoa ja pistäkää mut tilaukseen ja palataan myöhemmin.